Kallas tapasi Marinin lisäksi Suomen vierailunsa aikana myös presidentti Sauli Niinistön. Vierailun asialistalla oli koronatilanteen lisäksi Suomen ja Viron suhteet ja mahdollinen yhteistyön lisääntyminen. Ryppyjä maiden suhteissa ei pääministerien mukaan ole. Viron oikeistopopulistisen ekrepuolueen Suomen vastaiset kommentit Marin kuittasi sisäpoliittisina heittoina. En pidä mitenkään merkittävänä yksittäisten poliitikkojen julkilausumia tai sisäpoliittisista syistä tehtyjä ulostuloja. Maidemme väliset suhteet ovat erittäin hyvät, erittäin tiiviit, ovat olleet aiemman pääministerin kanssa ja ovat sitä varmasti tulevaisuudessakin.